sulkeutumassa kulta musta. Yhteinen juttu, mitä yhdessä jaetaan. Vappuna järjestettiin ensimmäistä kertaa Seinäjoen rytmikorjaamolla Räppikuun yö. Tapahtuma on Seinäjoen alakulttuurimusiikin kehittämisorganisaation Sakko ry:n järjestämä uusi festivaali, jonka nimellä haluttiin kunnioittaa viime vuonna loppunutta Seinäkuun yötapahtumaa. Tämä on nyt kolmas vuosi putkeen, kun meillä on about näillä samoilla päivämäärillä keväällä tapahtuman rytmiksellä. Meillä on noita klubitapahtumia yleensä ympäri vuoden, mutta sitten niinku yksi isompi tapahtuma aina keväällä. Et tota, niin se on yleensä ollut meidän klubin synttärit, mutta pikkuhiljaa sille jotenkin siitä teemasta ehkä luovuttu. Ja varsinkin nyt tietenkin toi Seinäkuun yöloppu, niin haettiin sitten vähän tällainen erilainen teema tälle vuodelle. Räppikuun yön ohjelma koostui ikärajattomasta iltatapahtumasta, jossa esiintyi kolme tunnettua rap-artistia, Asa, Heikki Kuula ja Notkea Rotta. Tapahtumassa oli myös lähialueen rap-artistien yhteisesiintyminen. Sakko ry:n yksi tavoitteista tapahtumalle olikin paikallisten ja lähialueiden sekä tunnettujen esiintyjien kokoaminen yhteiseen toimintaan. Räppikuun yöstä olisi tarkoitus tulevaisuudessa tehdä joka vuotinen tapahtuma, jota järjestettäisiin mahdollisesti myös Seinäjoen keskustassa. Oikeastaan pyydettiin kaikkia semmoisia aktiivisia, jotka tiedetään Seinäjoelle, että duunaa. Ja sitten on vähän vahvistuksia tuolta muistakin Alavudelta ja Kauhajoelta ja Vaasasta. Ja pääesiintyjä on sille mietitty vähän, että siinä on vähän monen ikäisille ja monen laisille ihmisille. Että varsinaisesti niin kuin hirveän nuorille meillä ei nyt tänä vuonna ole silleen ohjelmaa, mutta ehkä Heikki Kuula vetois vähän silleen nuorempaa porukkaa ja Asa ehkä sit meidän ikäisiin, tiedä, 25 ja Notkerrotta sitten ehkä niinku vielä siitä sitten ylöspäin, että yli 30, koska enemmän tällaista punk rock henkistä räppiä. Tulevina vuosina ehkä olisi tarkoitus silleen enemmän vielä olla silleen, että olisi jossain silleen puistossa esimerkiksi paikallisia bändejä aluksi ja sitten isommat bileet illalla täällä rytmikorjaamolla, että sehän olisi hauska jatkaa vähän tätä Seinäkuun yön perinnettä ja henkeä. Varmasti tulevaisuudessakin jatketaan kevättapahtumaa ihan Räppikuun yön nimellä. Että. Ja hyvä vastaanotto silleen tullut niin kuin monesta suunnasta. Sakko ry tekee yhteistyötä kesällä Provinssirokin kanssa, jonne on tulossa alakulttuurin muusikoille tarkoitettu sakkolava. Lisäksi elokuussa järjestetään Seinäjoki Hip-Hop-festivaali rytmikorjaamolla. Second